viikon aikana. Sehän ei kuitenkaan kylmä. Puuttuu se mikä latikko, jos on 10 lämpöä. Niin, se on mennään vaihtelua. Eilenkin 188, mutta varmaan oli 10. Ja se aurinko siellä kun tulee, se on vitun kuuma. Tai se suustus ero on niin iso, että... Joku vitun laittaa. Jos siitä se kissa olisi päässyt tonne mökkiin jostain vedään sitä kalan huivia tossa. Makaista olisi niinku vatsat tinkeenä tossa kalan vieressä. Piipusta. Ruosamaan. Niin. Lasketaan rehykkäilyt siellä. Rupes äijä videosta klikkaa. Joo. Klippi jauhaa. Niin se on valmis. Ei voida hönkiä se kalan päälle, se tulee semmonen hyvä valkosipulis flavor. Onks mun vähän valkosipulis? Tuoksuu vai? Se lähti se purkillinen siihen. Joku kyseli se, että mitä se oli. No, muista vähän. Niin. Kari. Saattaa Kari soimaan. Kyllä pitäis kuulla tänään. Mut jengi haluu ihan kohtuullisesti sitä paskaa. Ratsusta joku vitu hevonen. Jakso oikein seissäkään sen takia. Ja hyvin tämmösen parin tonne kuuroihin. Niin. Ja se etelässä tulee tämmönen, se kestää niinku varmistaa tai 10 minuutin täältä. Se jauhaa monta tuntia täällä. Vittu ihan. Se on helppo. Siitä lähti vähän efekti tosta sateesta. Saa kuvaa. Tähän näin. Nyt on epäterve. Eli kun sähköstä pitää... Yleensä saa sen savusana asti, niin täytyy tuleeko siitä liitospalaa ulos. Kyllä suoja ei ole. Ne on tietenkin ulkopiuhoja. Ja tarvitsen. Valmis. Kuvaamista on vähän. Ne on ihan ratsilautua sitten siitä Bauhausista. No, se on. Niin se olisi näin.